Niin, se olisi aurinkoista sunnuntain iltaa päivää tästä ja tuntuu, että täällä tämmöinen kananpaska tai lehmänpaska haisee ja ei siitä enempää. Lähdin tulen käymään tähän katto, että kun tässä ei hirveästi nyt hommat seisoo, mutta saadaanko tätä laituria mitenkään kuntoon. Niin tuli tätä, että tämän täytyisi saada tästä vedestä, vähän vedestä poistaa melkein järvessä kohta tää laituri, niin saada tätä wow, rannan suuntaan ja tässä on vähän onneksi viileämpi ilma. Ei paista tähän aurinko niin hienosti ja katso tätä vettä, kun se on kirkasta vettä. Vaan kautta se on kirkasta, niin on se kirkasta toi vesi. Näkyy pohjaa hienosti läpi, kun aurinko paistaa siihen. Niin ja mulla oli asiaakin tässä teille katselijat ja tällaista. Ja tossa kävin kaupassakin ja tulin sitten sieltä terveyskeskuksestakin tulin tuossa, kun mä sanoin, että mä menen 10. 10:ksi lähdettiin sillä, että ollaan 10:ksi. Sanoin, että 10 jälkeen menen sillä, mutta mentiin 10:ksi hyvin sille, että päästiin sitten siihen aika nopeasti siihen. Ja, no se lääkäri tutki siinä ja sitten tollasta ja kyseli kaikkia, että mitä on touhunut ja tämmöistä ja katteli sitä. Ja, punkkista ei ollut, sitä epäiltiin, mutta ei sen mielestä, siinä ei ole mitään punkkia, ei mitään tällaista. Ja sitten otettiin toi verikoetta, otettiin, että nähdään tulehdusarvot, nekin oli noussut tällaista ja ei mitään sen ihmeempää. Ja se on varmaan tulehtunut siitä, että kun mä olen raapinut noita hyttysen puremia, hyttysen on pistänyt ja sitten mä oon raapinut niitä ja mulla on likaiset kynnet ollut tai jotain ja kynsistä on mennyt tuohon haavaan. Tai siihen, että kun se on aukassu haava, kun se on raapinut tarpeeksi, niin sitten siihen on mennyt likaa ja se on sieltä saanut sitten jotain bakteeria tuosta kynsistä tai jostakin käsistä ja tällaista. Niin. Joo, antibioottikuurin sain. En tiedä kuinka ison kuurin tuli tässä sitten ja 3 kertaa. 1 tabletti 3 kertaa päivän aikana, 3 tablettia 1 päivän aikana, eli 1 tabletti 3 kertaa päivässä, eli täytyy laskea sitten, että miten ne ottaa 3 tablettia 1 päivän aikana. Ja tällaiset tuli. Oli sitten tuomiot tossa ja tulehdusarvot noussut ja tämmöstä, eikä mitään sen pahempaa onneksi käynyt. Että. Niin ja sitten pitää nyt toivoa, että jos ei pudotukset lähde viikon sisään, jos ei pudotukset häviä iholta, niin sitten pitää mennä vielä uudestaan lääkäriin tutkituttavaksi sen jälkeen. Ja toi haava on ihan hyvä. Tuossa se kysyt, mikä tää on, ja mä sanoin, että siihen on yksikäteinen viikatteella vähän sohjassu jaloille. Ja tällainen niin hyvän näköinen toi arpi tuossa ollut. Ei se ole tapahtunut mitään. Ja tällaista. Ja ei. Jalasta sen kummempaa, että jalka toimii, ei, vaikka on turvoksissa, niin pystyy astuminen ei satu ollenkaan. Vähän se niin kuin kadittaa jalka täältä tästä ylhäältä. Jalan puolessa välissä ehkä kadittaa jalka vähän, kun nousee ylös tai astuu, mutta muuten ei mitään sen vakavampaa onneksi ole päässyt tapahtumaan. Ei ole punkit pistänyt, ei ole käärmeet pistänyt, eikä mitään tällaista, että jos se on hyttysistä ja mun sitten tulehtunut ja raapinut sitä hyttysen puremaa tai parman puremaa, mitä niitä onkas sitten. Tällaista olisi käynyt. Ei sen pahempaa onneksi ole tapahtunut tossa. Ja tossa meillä toi pikkusen terassihomma on nyt jäissä, kun ei ole sitä niin kuin höyläkonetta, millä höylätään noita lautoja. Niin ei ole sitä sähkökäyttöistä höyläystä, eli höyläkonetta puuttuu, kun se meni paskaksi eilen. Ja 2 muusta koneesta ei ollut, niistäkin oli terät mennyt, niin ei ole 2 muusta koneesta apuja tähän hommaan. Tänään pitäisi saada sitten ihan tuli terä, millä päästään sitten hommat hoitamaan kotiopäin. Joo, ei, mulla on tässä tähän iltaan muuta, eli kyllä se tästä menee kovaa menoa vaan, ei sanottu mitään, että pitäisi himmata menoja ja tällaista, että astella saa ja kävellä saa, eikä tarvii himmata eikä mitään mennä petiin. Nostaa jalkoja ylös ja varoa jalkaa, niin ei tarvitse sellaista tehdä, mutta tällaista. Ei ollut onneksi pahemmin käynyt, että pienellä säikähdyksellä päästiin, että mitä pahempaa olisi voinut tapahtua ja tämmöistä. Eikä ollut mitään ruusua siinä jalassa ja tällaista. Niin pienellä antikuurilla pitäisi selvitä sitten, mitä apteekista saa, niin kuinka monenko viikon tabletit tulee, niin kyllä pitäisi sitten saada turvotukset laski ja
jalka taas terveeksi ja tällaista. Ei, mulla kun näin aurinkollisiin ja hyviin tunnelmiin. Ja tällaista, eli tätä laituria mä tässä just tulinkin miettimään, kun tässä pitäisi tätä laituria kohta alkaa jossain vaiheessa laittaa kasaan ja laittaa kuntoon. Eli tehdäänkö me uusi vai laitetaanko tätä vanhaa sitten kuntoon. Tästä puuttuu yksi pönttö, mikä täällä on. Ja tosta puuttuu lautoja, että siihen laudat uusia lautoja. Ja tossa on lisää jatkoa sitten, kun se laitetaan tonne, niin saataisiin vähän lisää sitten sitä tonne päin. Mutta joo. Ja sitten tätä, mistä pääsis uimaan sitten, kun tässä on hankala tästä lähtee uimaan. Että me ollaan tuossa toisessa paikassa sitten käyty uimassa sen, miten sinne sitten pääsee. Että joo. Tällaista sunnuntain kesäistä tai heinäkuun sunnuntaita vaan, tai sitten ensimmäinen heinäkuun sunnuntai, lauantai mennyt jo ja nautitaan näistä ihanista auringollisista ilmoista. Ja nyt tässä on pieni viileä tässä, kun tuulee hienosti tähän. Just semmoinen sopiva viileä, auringossa on hienosti, hienoa ja tällaista. Niin nautitaan näistä näistä aurinkoilmoista, kun voidaan nauttia niin paljon kuin nautitaan. Nyt naatiskellaan. Eikä mitään sitten valiteta, kuinka on kuumaa. Tekee hyvää, kun saadaan tähän, saa kalkkilaivakapteeni iholle sitä rusketusta. Joo. Ei mulla kummempaa. Mä menen laittamaan tän eteenpäin ja tällaista. Siinä oli pientä informaatioa teille, että mitä tuon jalan kanssa kävi. Että ei sen kummempaa, niin onneksi ei ollut pahasti käynyt. Että tulehdusarvot noussui ja tämmöstä. Eikä kuumettakaan ollut, niin pienellä antibioottikuurilla pitäisi homma olla siinä. Ei mulla sen kummempaa. Meen tuohon touhuttaa muuta juttuja ja tämmöstä. Niin katsellaan taas, miten tää ilta tästä vielä etenee ja tämmöstä pieni välikatsaus tähän sunnuntain iltapäivään. Ei mulla muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.